Oikein hyvää huomenta. Minä olen Karoliina ja tämä on Sensation Island Suom... Tää ei ole. Hyvää huomenta ja kello on 25 minuuttia vaille 9. Joo. Niin mehän ennustin. Me otin vielä kertaalleen yhteyttä tonne ylempiin. Pääset huipulle. Hieno juttu, koska olet täysin häikäilemätön. Yritätkö nyt sanoa, että mut murhataan? No en halua, mutta en halua. Epämieluinen tehtävä kertoo sen, että sä murhataan. Koko ajan. Tää on todella raskasta olla täällä, kun täällä vaan heitellään jollain kynillä. Teet sä nyt koostet meidän lähetyksestä? Onko sulla kiva? Oliko sulla äskenkään kivaa? Ai oikein. No sitä minäkin. Tarun ihanissa peukalokekseissä on helppo sitä. Ohje on helppo. Joo, kello tulee just 12. Ja honey I'm home. Tai home I'm home. Koska ei täällä ketään ole. Voin kiitos, koska sehän tarkoittaa tässä tapauksessa sitä, että joku olisi murtautunut tänne. Mikä ei sit taas olisi hirveen kivaa. Miks täällä on näin valo? Auttaako sitä yhtään? En tiedä. Nyt oli sillä kiva tilanne, että minulla on tässä 5 tuntia aikaa ennen kuin menen sitten treenaamaan. Niin nyt me ajattelin, että me teen vähän lounasta. Ajattelin tehdä ihan perusmunakkaan, koska minulla ei hirveästi mitään aineksia. Minun olisi pitänyt käydä kaupassa, mutta me ajattelin, että me käyn sitten kohan me käyn treenaamassa, niin sitten sen jälkeen. 2 kärpästä yhdellä iskulla. Tämä on harvinaisen surullisen näköinen munakas salaatti meininki, mitä tämä nyt ikinä onkaan. Meillä on täällä puhunut tästä muistaakseni, koska emme nyt ole hirveästi kyllä tehnyt myöskään videoita, koska siis me aloitin nyt vuoden alusta Loopilla aamujuontajana ton Jussi Ridanpään kanssa. Ja tää laittaa ihan pikkusen niin kuin omaa aikataulutusta ja elämää uusiksi, koska hän tarkoittaa sitä, että me on siellä maanantaista perjantaihin joka aamu. Ja se tarkoittaa aikaisia aamuja. Ja ainakin toistaiseksi, mitä me nyt ollaan kerätty kaksi viikkoa tehdä jo niin mä nautin sit tosi paljon ja se tuntuu tosi hyvältä. Mä myös haluun, että me saan sen, miten se voi sanoa, istumaan omaa elämään. Tai että me niin kun opin järkkäämään mun elämän silleen, että mulla on myös vapaa-aikaa, koska nyt se menee helposti siihen, että sit on loppupäivä vapaata, kun aamulla tekee lähetyksen. Ja sit helposti siihen ottaa kaikkia muita duunijuttuja, niin nyt me haluun skarppaa siinä, että jättää päivää myös sellaista niin kun oikeasti vapaa-aikaa. Et se ei tarkoita sitä, että jos menee 5 duunia, niin se ei tarkoita sitä, että sit voi tehdä niinku 12 tuntia töitä. Ei. Plus, että mä haluaisin, että mulla olisi viikonloput about vapaana. Tai ainakin silleen, että ei olisi mitään lähtökohtaisesti mitään aikataulutettuja duunijuttuja. En tiedä, miten tässä niinku aina tulee kiire, kun on lähes treenaamaan. Vaikka sen tietää, että milloin on lähdössä. Ja voisi silleen niin jotenkin hyvissä ajoin laittaa kamat kasaan ja vaatteet päälle, mutta ei. Kun aina pitää ottaa sen kiire. Mä kävin kaupassa, mä en nyt aio isetellä minun ostoksiani, koska siellä ei ollut juuri mitään. Kävin litukassa. Ja siellä ei ollut siis perusta, niin kuin jotain porkkana. Ei ollut rosmariinia, ei ollut. Rosmariinia ei perusta, mutta kuitenkin. Ne ei ollut hirveästi juttuja. Niin mä olin jotenkin ajatellut, että me tekisin niin makaronilaatikkoa. Nyt koska me ei ole tehnyt sitä pitkään aikaan, niin mä ajattelin, että se olisi niin kiva semmonen, että sitä on jääkaapissa ja sitä voi ottaa sieltä. Mulla ei tietenkään kyllä yhtään nyt semmonen fiilis, että mä haluaisin tehdä yhtään mitään makaronilaatikkoa. Niin en sit aio tehdä sitä. Täällä on vähän Masterchef vauhdissa. Ketäs meitä täällä on? Meillä on siellä ruusukaali. Sit vielä ihan pikku ponsut tohon päälle, niin ja bot. Sä kirjoitat sinne. Makoaja. Älä kato tänne! Älä kato! Mitä söisi, jos tänään kuolisi? Kuolemasta ja vankilasta ja kuolemasta vähän lisää ja elinkautisesta ja sitten vähän lisää kuolemasta, kannibalismista. Ketä meitä nyt täällä sitten oli? On. Maailman paras ruoka maailmassa. Niin, ikinä. On niin se on Mäkkärin, toi löytyy siltä aamupalakiekalta, niin tää Double Fresh McMuffin. Äiti, auta! No hei, Jussi haluaisi jotain mäkkäriä. Sinä ja sun chian siemenet. Hei, mä en toivonut chian siemeniä. Kylpisin suklaa putouksessa. Miten hän sinne putoukseen menisi kylpemään? No en tiedä. Ja napostelisin mansikanmakuisia popcorneja. Mansikanmakuisia popcorneja? Nyt ihan oikeesti. Nyt vähemmällä ne LSD:t. Ihan oikeesti. Mutta...
Hienosti kuvattu Karolina päiväsi. Onnistut kuvaamaan jopa aamun. Nyt pitää muuten kertoa teille näistä. Näistä housuista nimittäin. Nää on siis karitraan pöksyt. Ja nää niinku näyttää tämmöseltä oikealta housulta, mutta nää on niinku venyvät. Venyvät kuin kondoomit. Ja sit nää saa täältä tällain niinku tiukaksi. Etenkin silloin, kun me oli harjoittelut Savonlinnassa, niin me elin näissä housuissa. Kaiken sen ajan, mitä me olin punaisissa housuissa, niin me oli about näissä housuissa. Nää on ihanat, nää on parhaat. Jos haluatte tällaiset niinku housuhousut, niin tuntuu vähän niinku juoksuhousulta, niin you got your pants. Mä en tiedä, miksi ne ei puhunut. Mennään nyt lenkille, mulla tulee kuuma. Musta tuntuu, että tässä on ehkä vähän liikaa vettä. Riksraksbox. Tuo ei sano Riksraksbox. Jussi, Ridnappa. Mä ajattelin, että tää oli kyllä niin loistavaa, että mennään tälleen. Missä tää Ridnappa on kotoisin? Kuulostaa vähän joltain virolaiselta. Joo, en tiedä mistä on. Ridanpään virolainen versio. Juuri näin. Joo, no mut hei, niin siis eihän se on niinku, ei se on normaalia. Et se voi huutaa siellä. Ihan kun sulla kaikki menee katsomaan, että onko täällä joku hätänä. Ei, kun se vaan nosti 100 kiloa maasta. Okei, toi... Sä... Asiaan kun me teen ensimmäisenä, kun me tuun kotiin, niin me vaan aina kotivaatteet. Tai ainakin lähtökohtaisesti melkein aina. Sitten me tein avokadopastaa ja nyt mä en syödä tän. Ja vähän aikaa kattoo töllistä jotain kivaa. Ottaa niinku rennosti. Me tuli just päivän treenistä kotiin. Ja mun on vaan niinku... Vittu, mä tykkään tuosta. Mä oon nyt siis käynyt kuukauden CrossFit Basementillä. Kävin sen 2 viikon on-rap-kurssin ja sitten nyt on käynyt 2 viikkoa. Tai tää on nyt niinku toinen tällainen normiviikko. Ja oon käynyt siellä tekemässä treenejä. Ja siis pikkupohjustus. Me vihaan tehdä asioita, jos mä oon huono. Mut tuolla se on vähän sillain niinku ristiriitaista, että mä myös haluan tosi paljon kehittyä niissä. Mut tuolla saa jotenkin sellaisen niinku... sellaisen fiiliksen päälle, että vaikka on huono jossain ja se vituttaa ja se ärsyttää, niin sit siihen saa kuitenkin semmoisen tatsin, että okei, että mä en nyt jauha tätä niin pitkään, että joku päivä mä en ole hyvä tässä. Ja esimerkiksi maanantaina oli snatchitreeni, eli tehtiin siis tempausta, mikä on mun mielestä vaan niinku luonnoton ja ihmiskeholle laiton liike. Ja niinku, mun mielestä se on vaan väärin tehdä liikettä, jossa mennään vähän kaikkiin suuntiin samaan aikaan. Mut sit myös tuntuu, että mä ehkä vähän nokasin sitä. Ja sit siitä jäi sellainen niin kuin hyvä fiilis. Mut sit se kuitenkin vähän vituttaa, et koska ei ole, niin kuin, ei ole sellainen varma fiilis siitä. Ja kaikki, kun mulle ei riitä liikkuvuus minkään, snatchi kyykkyihin tai minkä tämmösiä. Mut sit samaan aikaan mulle tuli ihan semmonen, että okei. Et mä menin sinne, vaikka mä tiesin mitä siellä on. Ja mä tein sen. Ja joku päivä mä en ollut hyvä siinä. Hyvä fiilis. Okei. No huomenta, tiikeri! Ja... Ja sitten niin, jo kerran aikaisemminkin duuniin. Poistu lähimmän. Ulos! Ulos! Nyt mennään! Tule! Älä käytä mediasovelluksia. Kaksi langatonta lankapuhelinta. Joo, en ole mikään onnen keksiä ennustusten kirjoittaja, mutta nyt hetkinen, nyt en saa yhteyttä tähtiin. Mikä oli uutinen? Nimenomaan. Tähdet ei pystynyt tähän palovaroitin. Sano mulle jotain. Ei, mitään ei kuulu. Oliko se hauska juttu? Oliko hauska juttu? Ensimmäinen kerta tää aamu. Nyt lähdetään tekemään vegaanisia burgereita. Ilmeisesti. En mä ole jalan. Jos mä pääsen jonnekin. I don't know. Eli mä oon tosiaan Linda. Ja mä oon tosiaan Linda päättää miten sujuu leikkaus? Tää on niinku sanotaan, että kyllä tästä niinku tulee tämmönen hyvää pyrittiin, mutta priimaa pukkis tulemaan. Vähän sormia väliin ja... Niin. No hei, veke se on sinne. Hienosti. Tää mitä? Ajattelit zoomani. Thank you.
Me ollaan siis tulossa tänä vuonna Lidlin kanssa yhteistyötä, koska me on niinku erityisen innoissani, koska no, kyllä te tiedätte. On niinku, on olemassa kaupassa käyjiä ja sitten on olemassa Lidlissä käyjiä. Niissä on aika vissi ero. Niin tota, ne järkkäsivät nyt tollasen tapahtuman, missä tehtiin vegeburgereita Anni Hautala opastuksella. Heillä on siis tullut tällaisia vegepihvejä ja vege sellaista niin kuin jauhelihaa. Niin, tota, oli erittäin jeppis, erittäin hyvä koostumus. Pidin. Nyt väsyttää, tai on kyllä oikeastaan väsyttänyt koko päivän. Mä oon jotenkin nukkunut 2 yötä niin kuin tosi huonosti, sillä niin kuin ärsyttävän huonosti. Ja kello on nyt 12, pääsin vihdoin kotiin. Ja 2:00 meillä alkaa treenit. Semmoset nokon treenit. Plus, että me olin vielä varannut itselleni illaksi basementilta treeni. Ja me vielä ajattelin, että no, että me ei kerkeä vielä peruu sen. Mutta kun siellä on trustereita, niin mä haluaisin käydä kyllä tekemään vähän trustereita, niin mä en nyt tiedä, jos mennään ihan paskana tuosta kello 2:00 treenistä, niin sitten mä menen sinne. Se on ehkä typerää, mutta mä oon typerä. Okei? Okay? Oot sä täällä kannustamassa, ootko? Noniin, Otto. Näytän nyt, miten se tehdään. Näytän nyt, joo 15. Nyt näytät. Näytä, kun ei tunnu missään. Miltä se näyttää? Siltä se näyttää. Kun ei tunnu missään. Paljon aika. Sulla oli 19.42 sekuntia. Tosi. Oliko se ihan ok? Liian kova. Oliko se siinä? Hei, tohon käteen. Hummus ja porkkana. Aivan täydellinen yhdistelmä. Aivan täydellinen. Ja nimenomaan Lidli. Lidli hummus. Ainut oikee hummus. Tää on ehkä ihan pieni orgasmi just tästä makuyhdistelmästä. Se siitä ei töitä viikonloppuisin. Mä just kirjoittelen tässä podcast-jaksoa, joka mun pitäis käydä huomenna äänittämässä viimeistään. Miksi kaikki pitää tänne viime tippoon? Ja kohta mä lähden palaveriin. Koska tänään on lauantai, koska minunhan ei pitänyt viikonloppuisin tehdä töitä. Mutta haluan uskoa parempaan. Huomiseen. Ja ylihuomiseen. Mä oon tykännyt tosi paljon tehdä tuota podcastia, mutta nyt vaan valitettavasti on ollut niin paljon kaikkea muuta, että ei jotenkin niin kuin löydy tarpeeksi aikaa, että pystyisi keskittymään niin paljon, mitä haluaisi tuon tekemiseen. Mutta nyt me kirjoitan vähän tätä ja sitten me lähden palaveriin. Onneksi en saa lounasta. Mulla on jotenkin semmoinen tunne, että me ei niin kuin enää vaan osaa kuttaa näitä tällaisia niin kuin vlogityyppisiä. Koska emme voi jossain, emme halua missään palaverissa kuvata. Ja sit tää on vaan tällaista, että me kerrot mitä me teemme, mihin me menee. Ja sit tää on vähän tylsä. Mä en jatka tätä samaa kaavaa nyt, ja nyt me kerrot, että me on menossa mun isävanhemmin luokse. Tere. No hei, minä täällä. Joo, aukesi. Aukesi, kiitos. No sanotaanko, että hyvältä näyttää. Ehkä niinku ihan semmonen minuutti. Ei ehkä minuutti. Miten se, että maistuisiko nää täältä? Söisitkö nuo tuolta? Lähtisitkö kokeilemaan? Mummo lähettää terveisiä täältä. Tänään odottaa vielä toistaiseksi koskemattomana täällä. Joo. Tää odottaa tuossa. No mikäs meillä on tää meininki? Meillä on tämmönen pikku Nokko Gaming Night menossa täällä. Että kiva porukka saatu kasaan, 20 pelaajaa. Kovia joukkueita, ennen kaikkea kovia tekijöitä. Ennen kaikkea. Ennen kaikkea niin kovia pelaajia, kuten minä. Joo, ei uusiksi sitä. Ymmärrät sieltä sitä mitään? Mä ymmärrän sen, että... Kaiken. Et, mä ymmärrän mitään. Et ymmärtänyt? Mikä on mappivito? Valitaan kartta. Mikä kartta tuli? Nyt tietämättä, millä se selittää. Tapahtui 15 sekuntia sitten. Mikäs mappi vielä on? Siellä salaatin lehdet suussa. Mä tuun sun käsit teille. Olin ehkä snadisti niin kun, mukavuusalueeni ulkopuolella. Käytiin pelaamassa kynäriä. Kynttä. CS. Me puhun tästä niin kun me ymmärtäisin mistä sinun kysymys. Me en oikein osaa. Nyt me ollaan sen sijaan jännittävän äärellä. Nyt me voisi laittamaan kulmat. Mulle tehdään microblading. Joka me tehtiin viimeksi. Onko se nyt 2 vuotta aikaa? Eli sitä ei juurikaan ole jäljellä. Nyt tehdään uusiks. Näitten mukaan nyt ruvetaan vetää. Eiks vaan? Kyllä. Kyllä.
Näillä mennään. Näistä kulmista pitää vielä sanoa, nämä on siis nyt todella tummat ja nämä tulee tästä vaalenemaan. Ja tämä on ehkä semmoinen niin kuin ainut asia, minkä me olemme niin kuin kauneuden eteen valmis kärsimään. Tai tämäkin oikeastaan me olemme niin kuin helppouden ja nopeuden, koska kulmakarvat on minulle semmoinen asia, että vaikka me muuten meikkaisi, niin me lähestulkoon poikkeuksista laitan aina kulmat. Niin tämä helpottaa ihan sikana. Ja hän oli ihan, joka teki näin nyt. Me mietin pitkään, että uskallanko me nyt käydä uudelleen, kun me on käynyt 2 vuotta sitten ottamassa. Mutta sitten me vakuutuin tästä hänen duunistansa. Meillä nyt on hänen instanssa, niin voitte käydä vaikka sieltä katsomassa. Niin joo, katsotaan minkälaista näistä tulee. Mikä on lopputulos. Sen näkee sitten vasta joskus reilu viikon päästä, kun hän on parantunut ja sitten tehdään vielä lisää ja kaikkea. Noniin, okei. Hei hei. Kävin ostaa vähän pähkinöitä tuosta kaupasta. Ja nyt laitoin sumpit tulille ja nyt rupeen sitten vähän ensin kirjoittelemaan ja sitten äänitän huomisen podcastin taas hyvissä ajoin. Ja nyt toisaalta Onni onnettomuudessa Jussi on kipeen, eli juontaja parini, niin meillä ei ole sitten huomenna aamulähetystä ollenkaan. Niin nyt ei ole sitten mikään kirja. Kello on toki vasta 6, mutta sitten me vaan rauhassa nyt kirjoitellaan ja sitten äänittää ja editoida ja ei tarvitse miettiä sitä, että pitäisi olla nukkumassa. Kiinnostaisi nyt tietää, että jos me nyt mietitään tämmöisiä niin kuin vlogityyppisiä videoita, vlogityyppisiä ratkaisuja, niin tykkäättekö te enemmän tämmöisistä, niin kuin, tämmöisistä että kuvaa viikon ja sieltä tiettyjä pätkiä vai sitten sillä että kuvaa niin kuin aina yhden päivän ja kuvaa vähän tarkemmin, mitä siihen sisältyy ja näin. Which one is better? Ja täällä olikin just sopivasti valmiina. Kiitos. Joku on laittanut. Oikein hyvää huomenta, päivää, iltapäivää, milloin sitä ikinä satutkin kuuntelemaan tätä. Me on Karoliina ja tää on Ensimmäisen maailman ongelmat -podcasti, jos tää nyt on mennyt jostain syystä ohi. Ja nyt tosiaan mennään jaksoa 8/10 tälle kaudelle. Katsotaan, tuleeko sitten vielä jatkoa. Thank you very much. Oh, thank you. Thank you, thank you, thank you. Thank you very much.